se kurssissa sanotaan näistä kaunojen kantamisesta, tämä vie ehkä vielä niin kuin lähemmäs todellisuutta, niin siellä sanotaan näin, että täysin käsitä, mitä kaunojen kantaminen tekee mielellesi. Se taas johtuu siitä, että et ymmärrä syyn ja seurauksen lakia. Onkin vaikeaa ymmärtää, että syy on kaunoissa ja seuraus ilmenee rakkauden puutteesta kärsimisenä. Siis me ei tavoiteta sitä rakkautta, jos me kannetaan kaunaa, kellekään tai millekään. Minä ainakaan ollut ennen kuin mä luin tämän. Että kun esimerkiksi etsii täältä maan päältä, niin kun kaikki ihmiset etsii sitä todellista rakkautta, sitä hienoa ihmissuhdetta, joka olisi ihan täydellinen. Ja kun ei sitä millään niin kuin löydä, kenties se syy onkin siinä, että me kannetaan kaunaa. Jollekulle, kenellekään olemattomalle ihmiselle, jota ei ole olemassakaan. Siis tavallaan se on aika niin kuin naurettavaa. Entäs sitten tämä tämmöinen toisten ihmisten arvosteleminen ja tuomitseminen? Siis voiko esimerkiksi kävellä kadulla kaupungissa niin kuin montakaan metriä, kun tulee vastaan erilaisia ihmisiä, että kauhea läski ja siis mikä kamalat farkut, reikiä farkuissa ja kaikkea tällaista hei. No mitä se nyt sitten on muuta kuin tuomitsemista? Vaikkei nyt niin hirveän vaikeaa eikä sitä koskaan sanota ääneen, mutta sehän menee mielestä mieleen, hei. Näinhän tämä menee. Kyllä se vaikeaa on, en kyllä sano, että helppoa olisi. Olen kanssa ajatellut itse, että mulla kun käy tällaista, niin sitten mä oon myöskin tehnyt niin, että mä oon tuominnut itseni, että mä oon näin huono ihminen, että mä arvostelen. Niin. Mutta siitä mä oon sitten päässyt yli sillä tavalla, että mä oon sitten armollinen itselleni ja ajattelen vaan niin, että näin ego tekee tai ego tapa tehdä. Joo. Se on just hyvä. Egohan se on, joka sen tekee. Että se ei se sun henkes ole, joka sitä tekee, vaan se on sun egos, joka sitä tekee, koska ego ei halua, että sä oot onnellinen. Ego estää, tällä lailla ego estää sua olemasta onnellinen. Että sitten se tekee just tämän, joka on ihan väärin, että okei, kun sulla on niin kuin herkkä tämä omatunto, että nyt mä taas tein ton ja niin edespäin. Niin sun ei pitäisi tehdä sitä, koska sä oot se ihminen siellä. Sä oot yhtä sen ihmisen kanssa. Ja silloin sä tuomitset itsesi, kun sä tuomitset sen toisen. Tai arvostelet sitä. Mulla on se nykyään, se menee aika häivähdyksenä, kun se tulee. Niin joo, ja se on just hienoa. Joo. Niin kuin tuolla sanotaankin, että ensin sä niin kuin, ajattelet näitä asioita, että miten tämä juttu olikaan kurssin mukaan. Ja sitten sä niin kuin testaat niitä, että toimiiko tämä. Ja lopulta sitten se toimii. Sä huomaat, että se toimii. Sitten sä lakkaat siitä. Ihan niin kuin sä oot tehnytkin. Mutta nyt jos joku täältä nyt etsii sitä ihanaa ihmissuhdetta, niin jos lakkaisit niin kuin kantamasta kaunaa esimerkiksi niin, ja arvostelemasta ja tuomitsemasta muita, niin sitten se ehkä kävelisikin vastaan tuolla raitilla jossakin. Joku vaikea ihmissuhde voi olla todella lottavoittoa, että mä saan antaa anteeksi. Niin ilman muuta, joo, totta kai. Sitähän sanotaan ihmissuhteista, että ne on niin kuin meidän paras oppikoulu. Ja niin, peljäsi on pelastajasi siinä ihan niin kuin kaikessa. Ja sitten kun ajattelee tällaistakin, hei, miten, jos sä luet lehden tai katsot TV tai jotain tämmöistä, niin siellä nyt on asiaohjelmia, jossa aina puhutaan rasismista ja syrjimisestä ja koulukiusaamisesta ja työpaikkakiusaamisesta. Niin kyllä me itsekin siihen syyllistetään tämmöisellä yleisellä tasolla, vaikka me ei itse tehtäisikään sitä. Et sekin on aikamoinen vaikea kysymys, että pitäisikö ylipäätänsä seurata tuommoisia uutisia. Että pääsisi oikeastaan aika paljon helpommalla. Mutta toisaalta tietysti on ihan kiva, kun me luullaan, että ollaan täällä, että seurataan maailman tapahtumia ja sellaista. Mutta niin kuin kurssissa sanotaan, ei pidä menettää mielenrauhansa niiden takia. Vaan pitää vain ajatella, että okei, egot siellä taistelee hiekkalaatikoissansa. Ja ne taistelee niin kauan, että ne lopulta ehkä kaikki kuolee tai mitä ne tapahtuu. Mutta jotenkin aina niiden, niin kuin kurssissa sanotaan, että yhdessäkin harjoituksessa, että kaikkien asioiden onnellinen lopputulos on varma. Että lopulta se on. Vaikkei nyt ehkä ihan nyt meidän tällä hetkellä.
nyt kun ajattelee tätä Trumpia, joka on mulle ollut siis tämän niin kuin anteeksianto numero 1, en tiedä onko kellekään muulle, niin kyllä suurin osa meistä on niin kuin tietävinään, että jos hän nyt ei ainakaan mielenvikainen, niin ainakin niin kuin kovimman luokan narsisti, jos ei mitään muuta. Ja siis se voi vaikuttaa tietenkin niin kuin koko maailman tilanteeseen ja niin edespäin. Mutta mitä me oikeastaan todellisuudessa hänestä tiedetään, että mitä me oikeasti voidaan hänessä tuomita. Me ei tiedetä sitä, niin kuin kurssissa sanotaan, että jostakin asioista, niin sun pitäisi, jotta sä pystyisit itse arvioimaan sen, sun pitäisi tietää kaikki taustat ja kaikki tulevat ja kaikki, jotta sä voit tehdä sen oikeudenmukaisesti. Me ei mitenkään voida tietää sitä, esimerkiksi Trumpin suhteen. Ja voi olla, että hän on siis meille esimerkkinä, että hän onkin sen takia täällä, että hän on niin kuin esimerkki ihmisestä, jollainen ei pitäisi olla. Tämä on ihan mun omia ajatuksia. Niin, sitäkin voi ajatella monella lailla. Mutta siis hän on meidän veljemme, siitä me ei päästä kurssin mukaan mihinkään. Hän on meidän veljemme, joka on ihan henkenä, ihan yhtä viaton ja syytön kuin mekin. Joten ei muuta kuin luovutetaan Trumpikin pyhällä hengellä. Joo. Minkä mun kautta me voitaisiin tietää, mitä minä itsestäni ajattelen? Niin, aivan. Niin. No, nimenomaan. Kyllä. Joo. Näin se on. Oliko sulla, kellä oli? Niin siis vähän sama asia, että Trumpihan on maailman pelastaja, koska se nostaa ne kätketyt. Niin, esille. Just niin. Joo, että mistä me tiedetään. Ehkä koko maailman järjestys muuttuu, kuulkaa, paremmaksi tässä. Toivomme sitä. Nimenomaan, se on just oikein hyvä syntipukki. Hei, niin kuin kaikelle. Siihen me voidaan projisoida kaikki. Jos ei kehenkään muuhun, niin häneen nyt sitten. Hän on sentäs vähän pahempi kuin minä. Niin, aivan. No. Ja se estää meidän, se on ihan totta, se estää meidän onnellisuutta. Ainakin minun onnellisuuttani se on estänyt kovasti. Mutta silti minusta on kyllä aika kutkuttavaa aina katsoa, että mitä hän tänään on keksinyt. Koska se keksii joka päivä jotain uutta. Joo. Mutta todellakin, niin mulla oli ihan tässä seuraavana oli just tämä, mitä sä sanoit nyt tuossa, että sellaisena kuin me heidät nähdään, niin se olemme me itse. Ja kaikki tämä kumpuaa meidän omasta sisästämme. Mutta meidän pitäisi nyt ottaa tämmöinen homma, että ajateltaisiin vaikka niitä, kun siellä sanotaan näin, että katsokaa Jeesuksen silmien kautta. Että miten Jeesus katselisi Trumpia esimerkiksi. No hänellähän on aina tämmöiset ruusunpunaiset anteeksiantavat silmälasit. Hän näkee sen Trumpin ihan samanlaisena kuin meidät kaikki. Ihan viattomana ja hyvänä ihmisenä hengessä. Kurssissa sanotaan tästä arvostelusta ja tuomitsemisesta näin, että sinulla ei ole minkäänlaista käsitystä siitä, miten suunnaton helpotus ja syvä rauha siitä seuraa, kun kohtaat itsesi ja veljesi tuomitsematta kumpaakaan. Kun tunnistat, mitä olet ja mitä veljesi ovat, olet huomaava, että kaikenlainen heihin kohdistuva tuomitseminen on täysin mieltä vailla. Ja sitten siinä on välissä juttu, ja sitten jatkuu vielä. Sinun ei tarvitse tuomita, kun haluat saada elämäsi järjestykseen. Eikä sinun todellakaan tarvitse tuomita, kun haluat panna itsesi järjestykseen. No, tämä on nyt tämmöinen aika lyhyt juttu, mutta siellä on lopussa tämmöinen, minulla siis, niin että mitä pitäisi päivittäin niin kuin tehdä, jotta saisi tuloksia. Siis jotta tulisi onnellisemmaksi. Niin mä olen ensimmäisenä pistänyt tähän, että tätä nyt ei tarvitse kenenkään noudattaa, koska on sellaisia ihmisiä, jotka esimerkiksi oivaltaa ihmeiden oppikurssin niin perusteellisesti, että ne ei tarvitse yhtään mitään. Ne ei tarvitse, niin kuin Helen Sukman sanoi tuosta kirjasta, että se on vaan kirja. Se on vaan kirja, hei. Ja niinpä hän käyttikin, kun hän oli hyvin lyhytkasvuinen, jos hän puhui yleisölle, niin hän pinnasi näitä päällekkäin ja seisoi niiden päällä. Jota ei taas voisi niin kuin meikäläinen kuvitella, että se seisoisi Raamatun päällä, vai voisiko? En usko, että kukaan meistä ei haluaisi mennä seisoon Raamatun päällä. Mutta tämän päälle voi vapaasti. No se on se pelko. Justiin se on tämä alkupelko justiin. Voitko? Ihanaa. Seuraavalla kerralla. Okei, hyvä. No
Niin. Mä en ole vielä päässyt näin pitkälle, täytyy yrittää tätä. Mutta ihmeiden oppikurssin päällä voit kyllä seistä, jos haluat. Niin mä oon pannut tähän semmoisen, että lue päivittäin ihmeiden oppikurssia. Siis yksikin sivu voi riittää. Yksi lausekin voi riittää. Mutta koska tämä johtuisi siitä mun mielestäni, että tätä pitäisi tehdä sen vuoksi, että me kaikki tarvitaan sitä muistutusta. Meillä on varmasti ego on tehnyt tämänkin meille, että me ollaan niin hyviä unohtamaan kaikki hyvät jutut, mitä me ollaan luettu. Ja saatu ja kuultu ja toteutettukin. Ja toinen, joka oikeastaan pitäisi olla ensimmäinen kyllä, on tämä, että lakkaa uskomasta siihen, että olisit Jumalasta erossa. Se on siis se suurin valhe, jonka ego on saanut meidät uskomaan. Me ollaan turvassa ja me henkinä meiltä ei mitään puutu. Ja se, jos me tämä uskotaan, niin se ei voi olla heijastumatta tähän meidän jokapäiväiseen elämään. Se tuo osaltaan sitä onnea meille. Ja uskon myös siihen, että siis tämä anteeksianto on Pyhän Hengen tehtävä. Mä tiedän, että monet ihmiset, kaikki melkein sanoo, että kaikkein vaikeinta on antaa anteeksi itselleen. Mutta niin kuin tuossa tuli moneen kertaan se esille, että kun annat anteeksi veljellesi, niin annat anteeksi itsellesi. Ja just se, että se on Pyhän Hengen tehtävä, että hän tekee sen sun puolestasi, kun vaan sallit sen hänelle. Mutta ei hänkään voi tietää, mitä sä haluat antaa anteeksi, jos et sä kerro sitä hänelle. Se täytyy vaan kertoa hänelle. Ja sitten tämä että älä syytä, älä tuomitse, älä arvostele ketään. Me ollaan kaikki yhtä, sinä olet minä ja minä olen sinä. Ja kun arvostelet ketään, niin sä arvosteletkin itseäsi. Ja sitten niin semmoinen ihan viimeinen juttu, joka mun mielestä on aika hyvä ja niin kuin aika käytännöllinen juttu. Ja tulee siitä, että me niin herkästi niin tykätään, että me ollaan niin surkeita ja huonoja ja miten me nyt ei siis pystytä olemaan iloisia ja onnellisia. Niin se on se, että huomaa jokainenkin pieni onnen hetki sussa itsessäsi. Se voi olla vaikka mitä Se voi olla esimerkiksi se, että sä näet ihanan kukkivan kirsikkapuun tai pienen ensimmäisen leskelehden keväällä tai mitä tahansa. Ja sulla on siis semmoinen onnellinen olo siitä ja sä oot iloinen siitä. Ja kun täällä puhutaan täällä kurssissa Jumalan ajatuksista, että meidän omat ajatukset, ne ei ole niin kuin mitään, mutta vain ne ajatukset, joita me ajatellaan Jumalan kanssa, ne on siis jotain. Ja tällä hetkellä, kun ja Jumalan ajatukset tuo onnea ja iloa, niin silloin kun sä olet onnellinen ja iloinen, niin silloin sä ajattelet Jumalan kanssa. Sä et ajattele silloin egon kanssa, koska ei ego varmasti, kuulkaa, salli sitäkään, että jos mä näen sen leskeleen, niin sä ajattelen, hirveä rikkaruoho, kuulkaa, kun se tosta nyt pääsee kukkimasta, levittää kaikki koet onneen ja sen jälkeen koko maailma on täynnä näitä kauheita rikkaruohoja. Mutta että otetaan kiinni kaikista niistä pienistä kivoista asioista, mitä meille tapahtuu. Ja ajatellaan, että silloin me ollaan Jumalan yhteydessä, niin kuin me ihan oikeasti ollaan. Pirkko, sitten kun huomaa sen kauniin kielon, niin sekin vielä, että antaa sille kielollekin vielä lisää mahdollisuutta tuoda sitä onnea, eli menee myöskin sitä nuhkimaan. Niin, joo, kyllä. Joo, ja sitäkin mä oon monta kertaa ajatellut, että onko se nyt väärin, että mä poimin näitä kieloja ja mä haluan tuoda niitä sisään. Mutta sitten mä oon ajatellut, että no hei, ei siis mitään nyt haittaa sitä kieloa, että mä poimin. Ja kuitenkin ne kukatkin siitä kuihtuu. Ja sitten mä luin muuten jostakin, että siis kielolla kestää, kuvitelkaa, 10 vuotta ennen kuin se kukkii. Niin siis on sekin aika mahtava juttu, hei. Että tuolla se sitten kukkii vaan. Ja mä en usko, että jos mä poimin sitten pienen kimpun ja vien kotiin ja nuhkin ja olen iloinen siellä siitä kimpusta, että se olisi mitenkään väärin. Vaan päinvastoin varmasti ihan oikein. Se levittää sitä iloa ja onnea sinne. Siis tämä, mitä meidän pitäisi muistaa kaikkien, on just se, että ego ei halua, että me ollaan onnellisia. Ja sen takia se ego, sitä ei pidä nujertaa. Se on meidän oma tekonen. Se on meidän lapsi ikään kuin. Me ollaan egon ruumiillistumia täällä maan päällä kaikki. Kaikissa meissä on se ego. Sille pitää antaa anteeksi, pitää hyvin lempeästi sanoa, niin kuin säkin sanot kadulla, että hei, se oli nyt ego taas, joka arvosteli tuossa, mutta egohan en ole minä oikeasti. Mun kehoni voi olla egon keho, mutta se en ole minä. Mun oikea olemukseni on henki. Ja siihen mä voinkin päättää. Tästä kuuluu.